Nyt me lähdetään isän kanssa Israeliin. Me ollaan lentokentällä Helsinki-Vantaalla. Täältä otetaan kamppi. Ylitainoinen. On ihan hyvä sää, pilviä, siellä aurinko paistaa ja muutamia pilviä pouta. Pilviä näyttäisi olla, ei täällä mitään. Ihan hyvä sää. Ollaan lähdössä heinäkuun helteelle Israeliin ja nyt tässä portilla 50A jonotaan tämän porukan kanssa ja yöllä ollaan perillä ja 11 päivää vietetään siellä ja Herran kädessä on kaikki, hän tietää mitä tehdään. Kello 8 uutiset Jerusalemista, hyvää iltaa. Jerusalemin kukkololla on tänä iltana havaittu tulipalo, jota sammuttamassa ovat paikalliset palokuntayksiköt. Tie on suljettu, alue on suljettu, taustalla näkyy poliisit siellä vilkkujen kanssa ja he estävät sinne ylimääräisen liikenteen, jotta palokunnalle jää rauha sammuttaa tämä palo. Me menemme tutkimaan tilannetta tarkemmin, palaamme uutisiin myöhemmin. A few moments later. Ja uutistudiosta jälleen hyvää iltaa. Palo on paikannettu ja kyseessä ehkä maastopalo, mikä tuolla kauempana näkyy. Ja nyt me menemme katsomaan sitä hieman tästä lähempää. Ja palo, kuten arvelemmekin, on maastopalo ja ehkä joku on tupakan heittänyt kuivaa maastoon, rutikuivaa tuohoa siellä. Palokunta yrittää parhaansa mukaan saada sitä sammumaan.你爱我，我爱你，有一生是爱情最后。
Ne soittaa sinne Patsitille, ettei autoa ajotetaan. Eikä. Ollaan terminaali 3. Tässä näin pyöritään ympyrää vähän aikaa, että nähdään mitä täällä tapahtuu ja kohta mennään tuonne sisällä olevaan lähtöhalliin ja lähtöselvitykset on tehty, ne on täällä puhelimessa ihan sillai simppeleinä. Siinähän ne on lähtöselvitykset yksinkertaista. Ja hyvästi Israel. Tai näkemiin sanomme mieluumminkin. Israel. Nyt ollaan lentokoneessa ja kohta tää lähtee lentoon. Näin me toivomme ja uskomme. Meidän paikat on ihan täällä takana täällä lentokoneessa. Matkustajilla on vähän kiire, koska tää on illan viimeinen lento ja meidän on pakko päästä ilmaan, koska kenttä suljetaan aika pian. No niin, nyt me ollaan kotona. Tultiin jo pari tuntia sitten itse asiassa kotiin. Me tultiin julkisilla liikennevälineillä lentokentältä tänne kotiin asti. Mitkä on fiilikset, Seppo Saarinen? Kun tässä just huomasi, että ulkona saattaa aika rankasti ja tuulee, niin ihan on iloinen tuommoisesta ilmasta. Kun on tottunut semmoiseen läkähdyttävään kuumuuteen, niin tämmönen raikas sade tuntuu ihan hyvältä nyt. Eli hyvät fiilarit. Entäs Seppo Saarinen, fiilikset koko matkasta? Ne on ihan kelpo loma. Näin on näin. Heippa!